Ole hyvä. Joo. Vaatimuksena on sikäli nyt tunneleiden osalta laajentuneet tai lisääntyneet, että toisaalta halutaan kesälle sadesuojaa, joka voi olla ilman sivuja, ilman ovia, mutta sitten toisaalta haetaan myöskin aikaisuutta, myöhäisyyttä ja tunneleille vahvuutta, koska nyt sääolosuhteet, myrskyolosuhteet ovat koventuneet, niin nyt Heikloilla on lanseerattu tällainen ovaali teräs, jossa voidaan kaarien ja jalkojen välistä etäisyyttä pidentää kuitenkin vahvuudesta tinkimättä. Ja tehdään vaijerointeja, kaapelointeja, jolloin ei tarvita teräsputkeen harjalla. Eli vaihtoehtoja eri tilanteisiin, eri olosuhteisiin entistä enemmän, koska vaatimukset ovat lisääntyneet ja kasvaneet.